On mahtavia tilaisuuksia just sen takia, kun usein monissa paikoin, monissa kokouksissa, monissa seurakunnissa, juuri kun saadaan jonkunlainen läpimurto hengessä, niin sitten päätetään, että tämä riitti ja lähdetään kotiin. Halleluja. Juuri silloin, kun se hengessä virtaaminen alkaa, juuri silloin, kun Jumala alkaa puhua, juuri silloin, kun Jumalan henki alkaa vaikuttaa, niin pistetään tuota homma pakettiin ja lähdetään pois. Halleluja. Aamen. Täällä ei toimita niin. Täällä on koko viikko painettu ja nyt kuulemma sitten täällä menee yksi yökin läpensä rukoudessa ja ylistäessä. Halleluja. Tämä on oikeeta meininkiä. Mä oon saanut valtavasti rohkeutta siitä, näistä rukouksista ja varsinkin siitä, että kuka tahansa täällä nousee pystyyn ja alkaa rukoilla, niin se on valtava voima ja voitella. Se on mahtavaa, että Suomessa on näin väkeviä rukoilijoita näin paljon. Ja kyllä mä oon tästä rohkaissut niin kuin luottamaan siihen, että niitä on vielä tuolla muutama muukin kuin. Se on ihan kaikki täällä. Halleluja. Nyt katson vain mä Jeesukseen. Nyt katson vain mä Jeesukseen. Nyt katson vain mä Jeesukseen. En paeiseen. Hän yksin on mun herrani. Hän maksoi kaikki velkani. Siksi katson Jeesukseen, en paheiseen. Nyt katson vain näin Jeesukseen. Nyt katson vain näin Jeesukseen. Nyt katson vain näin Jeesukseen, en paheiseen. Hän yksin on mun verrani. Hän maksoi kaikki velkani, mä siksi katson Jeesukseen, en paheiseen. Oi mun rakkaus, ai tuo rakkaus, arvon ihanuus, Ristillä Jeesus sai voiton. Oh, arvoni
on voitan näin. Nyt katson vain Jeesukseen. Nyt katson vain Jeesukseen. Nyt katson vain Jeesukseen. Eupalaiseen. Älyksi on mun herrani. Hän maksoi kaikki velkani. Mä siksi katson Jeesukseen, en vaan heiliseen. Oh, halleluja, kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, aivan täytetystä työstä. Herra, kiitos siitä vapaudesta, joka meillä on. Siitä häpeästä, synnihäpeästä, Herra. Meillä on täydellinen vapaus siitä, halleluja, me iloita ja riemutaan, sinustaan, halleluja. Sinä, joka olet kaiken pää, halleluja, sä oot seurakunnan pää, ja me saadaan liittyä, Herra, sinun seurakuntaasi elävinä kivinä, ja sinun ruumiisi jäseninä, halleluja, elävinä kivinä, halleluja, ja sinä olet siellä päällä, halleluja. Oh, halleluja. Totisesti väkevä voimallinen Jumala, hänen edellään vuoret sortuvan, hänen edellään meret puhuvan. Ei vertaista juurelle jana, uhrika itsaan. Voimallinen Jumala, vuoret sortuvan. Edessä Jumalan ylistään. Auringon noususta iltaan hämärään. Ylistäkään kansa taivaan. Enkelitkin haluavat katsottaa siihen. Ei vertaista ole juuran leijonaa, kuhinta itsaan. Vuoret sortuvan, ne kuuluvan. Ylistäkää, auringon noususta, iltaan
kaikki kansa olivaan. Pyhä kansa ei kelpää. Oh, shall we get me there?
Jeesus, gonna thank you for something. Palvelut sä lantaan, kulkemaan voitottasi. Kulkemaan voitottasi. Halleluja! Mä palvelan, kapean tien maahan kikkaaren. Edessään siitä, jos Sionin muuri tietäni käännyteen. Maapimeinen, kohdata saa tuhon hirveyden, ja uskollisten on osana uusi taiva ja uusi maa. Veli Jeesuksen, voi luoda sydämen puhtauden, ja jokainen, joka ottaa sen vastaan, voi myöskin lähteä. Nostakaa päät! Nostakaa päät! Halleluja! Maailman pimeenetän kun näet, jos pian alkavat tarissaan hän, ja suru on menneet pois. Halleluja! Halleluja! Kristus laulumme jälleen soi, ja kansa Jumalan karkeon on juhlien aika. Halleluja! Kristus laulumme jälleen soi, ja kansa Jumalan karkeon kun on juhlien aika. Maailman pimeiden kunnan, jos pian alkavat tarikkan hän, ja surut on menneet pois. Halleluja! Halleluja! Kapean tien maahan kippaunen, edessäin siitä, jos Sionin muori, sieltäni käännyteen. Maapimeyden, korkeakassa tuon hirveyden, ja uskollisten on osana uusi taiva ja uusi maa. Voi luoda sydämen puhtauden, ja jokainen, joka ottaa sen vastaan, voi myöskin saada sen. Ja nostakaa päät, nostakaa päät! Maailman pimenevän kun näät, jo pian alkaa tarissan häät, ja surut on menneet pois. Halleluja! Kristus laulumme jälleen soi, ja kansa Jumalan korkeoi, kun on juhlien aika. Nostakaa päät! Nostakaa päät! Maailman pimenevän kun näät, todistuksia tähän, mitä Herra on tällä viikolla ja tänä päivänä tehnyt, niin pyydetään Toini ensimmäisenä. Ole hyvä.
rauhaa kaikille. Ja täällä on kyllä tosi ihana ilmapiiri. Täällä on niin vapaa ilmapiiri. Mä haluan todistaa todellakin sellaisen asian, että mulla on ollut semmoista esiintymiskammoa tai semmoista, kun me piti ruveta profetoimaan, niin mulla alkoi aina, nytkin kyllä vähän jännittää, mutta mä muistan sen, että mulla alkoi oikein täällä semmoinen hyppimään sydän oikein, jos mun piti jotakin sanoa, tulla sanomaan tai profetoimaan, että se oli semmoinen este. Sen koki, että se oli aivan niin kuin semmoinen demoninen este. Ja sitten Sirkku puhui pelosta kerran, vaikka mä oon sieluhoitaja ja käydään pelkoja läpi ja mä oon itsekin yrittänyt sanoutua irti siitä, koska se on niin voimakas semmoinen este ollut, mutta mä en oo päässyt siitä. Ja sitten Sirkku puhui tuosta pelosta, niin mä ajattelin, että nyt tai ei koskaan, että mä menen nyt rukoiltavaksi, että nyt se saa lähteä. Että mä en hyväksy enää tätä. Amen. Joo, ja mä menin kertoa sille ja se käski sanoutua sitä irti. Ja se jotenkin niin kuin katkasi jostakin tuolta kaukaa, jostakin suvusta tai jostakin semmoisia köysiä katko siitä. Ja sitten mä koin, että mitä tapahtui. Mä seuraavana päivänä sitten Sirkussa, että mitä mulle oikein tapahtui. Musta tuntui, että sitä ei ole enää sellaista. Amen. Jeesuksen nimessä se on ihana. Amen. Kunnia Jumalalle. Tuutko Sirpa? Kiitos Jeesus, kunnia Jumalalle. Kaikki tietää, jotka mut tuntee, että mä olen jo pitkään sairastanut semmoista erittäin epämiellyttävää tuoksuyliherkkyyttä. Mä saan milloin mistäkin lähteä pois nenänikkuralla, sikkuralla ja on tosi epämiellyttävää. Et sä voi olla siellä, etkä täällä joku haisee hajuvedeltä tai joltain muuta tai homelta tai jotain. Ja sit tuli taas lähtö ja meikäläistä viedään jonnekin. Mutta aina yleensä pääsee jonkun olohuoneeseen makkaamaan, niin on hyvä olla. Tänä aamulla täällä aamurukouksessa meillä on tosi väkevä henki täällä. Ja mä en oikeastaan muistanutkaan sitä siis sillä lailla, että mulla joku tämmöinen ongelma, mutta sitten mä rupesin taas tuntemaan, että joku puristaa täältä ja mä ajattelin, että nyt rukoillaan, että nyt täällä on paljon oikein vahvoja rukoilijoita, että nyt ei. Sitten saatiin siinä se joku, mikä juttu meillä olikaan menossa, niin sitten pyhä henki sanoi, että nyt mene ja pyydä, että saat rukousta. Ja nostin tuolta kättä ylös, että nyt rukoilkaa. Ja en tiedä, kuka kaikki siinä oli, tuossa etupenkissä istuin ja ihmiset, että kaikki te täällä rukoilitte, kiitos teille, ketä oli paikalla. Ja halleluja! Ei tuoksu mitään enää, kiitos Jumalalle, halleluja! Jeesus on ihmeellinen, kiitetään Jeesusta, kiitos! Halleluja! Sitten saadaan vielä kuulla, mitä Tuulalle tapahtui, ja se tapahtui ihan tuossa ylistyksen ilmapiirissä. Shalom kaikille! Ylistyksessä on mahtava voima, koska Herra on läsnä siinä ylistyksessä. Ja Jumalan kunniaksi tahan kertoa tämän, mitä nyt kerron. Ja kun sana sanoo, että kertokaa minun ihme teoistani ja tehkää tiettäväksi minun tekoni. Ja meillä oli aamulla, meillä oli edellisenä iltana kanssa sellainen ylistys, että me ei lähdetty edes ruoka-ajalle aikanaan, että me jatkettiin vain ylistystä. Tänä aamuna oli mahtava ylistys. Ja Herran henki oli todella täällä läsnä. Ja ilmestyskirjassa sanotaan 4. luvussa, että oli ovi auki taivaassa. Ja minä kuulin äänen, joka sanoi, tule tänne ylös, niin minä näytän sinulle. Ja kohta minä olin hengessä. Ja minulle kävi niin, että minä pääsin sinne taivaallisiin. Herra nosti minut ja näytti minulle, mitä taivaassa tapahtuu ylistyksen aikana. Minä näin enkelikuorot. Sitten minä kuulin, kuinka taivaallisen orkesterin nämä instrumentit soitti. Ja koska
En tiedä, johtuuko se siitä, että minä tykkään viulun soitosta, niin kaikkein selvimmin minä kuulin ne viulut. Mutta minä kuulin harpun, minä kuulin semmoisen, en osaa sanoa mikä se oli, mutta joku torvi. Ja erotin nämä äänet ja välillä niin kuin ihan silleen pysähdyin, hetkinen, mitä minä kuulen? Kuulenko minä oikeasti? Ja se jatku sitten ja ylistys jatkuu. Ja sitten kun se ylistys loppui, niin sitten mä tajusin, että mitä mun jaloille on tapahtunut. Koska mulla on kakkostyypin diabetes ja nyt jo oikeastaan kesästä asti, noi päkiöiden alla on ollut semmoinen kipu ja ne on ollut turvoksissa ja varpaita ei ole oikein saanut taivutettua ja kävely on ollut niinku hankalaa. Ja sitten mä Jumalalle olen sanonut, että mä kuulin semmoisen todistuksen, että joku kertoi parantuneensa ihan samanlaisesta vaivasta, että voisinko minäkin parantua. Ja sitten kun tämän päivän teema oli vielä, Ville oli lukenut, että minä olen sinun parantajasi, mutta en minä, mä olin niin taivaallisissa, että en minä muistanut mun vaivojani ollenkaan. Ja sitten kun se ylistys loppui, niin sitten mä tajusin, että mun jalat on ihan erilaiset. Varpaat taipuu, mä pystyn näin seisomaan varpaillani, eikä tunnu missään, ei ole mitään kipua. Ja sitten mä oon portaita alas ja ylös, ei tunnu missään. Kiitos Jumalalle, hän on suuri, hän on suuri. Ja hän on sama täällä tänä iltana ja hän voi kohdata sinua ja parantaa sinut siinä, mitä sinä tällä hetkellä tarvitset. Ano häneltä, anokaa niin teille annetaan. Ja mitä sana sanoo, että mitä ikinä te anotte, te saatte sen. Sitä me ollaan täällä laulettu. Kunnia Jumalalle. Kyllä meillä on hyvä Jumala. Haluuko joku vielä nousta penkistä rohkeasti todistamaan Jumalan kunniaksi? Jos ei ole todistuksia nyt, niin odotetaan niitä, ehkä niitä tulee vielä myöhemmin. Meillä on odottava mieli tänä iltana. Herra on hyvä. Mutta kolehti kerätä sitten. Ja iloinen antaja, häntä Jumala rakastaa, että antakaa vapaasta sydämestänne, että työ voi jatkua myöskin täällä Larsmossa. Ja lähetystyölle tulee sitten varoja, paitsi että kulutkin saadaan katettua. Joo, kerätään täällä salissa tuo uhri ja sitten on korttiuhraus myöskin ja pankkisiirtoja on myöskin saatavana tuolta pöydältä. Ja sitten on myöskin siellä semmoinen boksi tuolla alakerrassa siinä kahvi- ja teepöydän yhteydessä. Kerätään seuraavien kappaleiden aikana tuo uhri, mutta voidaan ylistää Sirkku, milloin haluaa tulla puhumaan. Mietin, että Sirkku tykkää, että ylistetään aina ennen hänen puhetta, niin vähän pitempään ehkä kuin tämä yksi kappale. Joo, hyvä. Pari biisiä, joo. Voi parempi ilmoittaa minuuteissa paljonko. Anoka, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Anoka, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Anoka, anoka. Mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Jos minun sanani pysyvät teissä ja te pysytte minussa. Anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Anokaa, anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen.
kaikkia kannatte, ja te saatte sen anokaa. Anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Jos minun sanani pysyvät teissä ja me pysymme minussaan, niin anokaa. Mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Jos minun sanani, jos minun sanani pysyvät teissä ja te pysytte minussaan, niin anokaa. Mitä ikinä tahdotte, juuri nyt, anna, mitä tahdon, nyt, juuri nyt, Jeesus kuulee pyyntösi, pyhä henki koskettaa ja vastaa sinulle, sillä Jeesus on rukous vastaus jokaisen rukoukseen. Jeesus on vastaus jokaisen rukoukseen. Hänessä on kaikki, mitä ikinä tarvitsee. Kuuntele! Jeesus on vastaus jokaisen rukoukseen. Hänessä on kaikki, mitä ikinä tarvitsee. Anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Jos minun sanani pysyvät teissä ja te pysytte minussa, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Jeesus on sinun terveytesi, Jeesus on sinun toimeentulosi, Jeesus on sinun hyvinvointisi ja siunaus lapsillesi. Jeesus, hän kaikki, mitä ikinä tarvitsee, ja hänessä on jokainen rukous vastaus. Jos minun sanani pysyvät teissä ja te pysytte minussa, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Halleluja. Armosta kaikki on annettu ja usko ottaa vastaan. Jeesuksen nimessä vaihtykää vaivat. Vaihtykää kivut. Vaihtykää sairaudet. Vaihtykää vajavuus. Jeesuksen nimessä, halleluja. Kiitos Jeesus. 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 Kiitos J
viikon, kun terveysviikon laskeutuu tänään tänne Hämeenlinnaan. Taivaallisista. Jumalan valta istuimelta. Kuulottaa terveys. Kuulottaa vapaus. Kuulottaa terveys. Anteeksi antamus. Hämeenlinnaan. Hämeenlinnaan. Jos minun sanani pysyvät teissä ja te pysytte minussa. Niin kannattaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Kannattaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Herra laittoi teidän ajatuksia järjestyksen aivojen alueelta. Mulle puhuttiin koko ajan syyllistyksen aikana, että pistetään aivoja, mielen alueen asioita pistetään järjestykseen. Jumala on taivaallinen ylääntö. Hän parantaa. Kiitos Herralle. Wow, kiitos Herralle. Halleluja. Eikö ole täällä hyvä olla meillä tänä iltana? Halleluja. Sirkku, tulisitko jakamaan sanaa? Ole hyvä. Halleluja. Täytyykö näitä mikrofoneja vielä? Onko tämä hyvä? Kuuluuko hyvin? Halleluja. Halleluja. Hyvä. Halleluja. Kun olin valmistautumassa omassa huoneessani hiljentymässä ja kuulin nämä ylistyslaulut tässä. Nämä oikein ihmetytti siis se, että miten Jumala on järjestänyt koko tämän tilaisuuden. Aloittaa noista lauluista, eikä tietenkään kukaan tiennyt täällä, mistä mä puhun. Joo. Mutta tämä minun sanoma on just. Haluat Jorma kirjoittaa, että kuka saa astua Herran vuorelle, kuka seisoa hänen pyhässä paikassansa. Ja nyt rukoillaan, että Herra puhuu meille, avataan sydän hänelle. Herra, me rukoilemme tässä, että mikään, mikä ei ole sinusta, niin ei jää kenenkään mieleen. Vaan Herra, me oikein rukoilemme sitä, että se, minkä olet meille valmistanut, Herra, sen me otamme vastaan. Ja me annamme sulle kaiken kunnian ja ylistyksen. Amen. Jeesuksen nimessä. Amen. Halleluja. Halleluja. Hienoa. Taisi löytää lasitkin, vaikka näin ei taida ollakaan minua. Halleluja. Katsotaanko? Kaikki, jotka parantuvat tuossa. Eiköhän ole ihan hyvät, joo. Mulla on 4 lasit, mutta 2 lasit on semmoiset, että mä ajattelin, että ei niitä kannata tuoda tähän, kun ne on nyt semmoiset uudet lasit niille, jotka joutuu katsomaan joko televisiota tai tätä tietokonetta. Nyt on uusia laseja. Teillä ei ole vanhat lasit. Joo, en mä myy näitä laseja. Halleluja. Kuka saa astua Herran vuorelle? Kuka seisoo hänen pyhässä paikassansa? Tämä alkuperäinen pyhäkkö, se on taivaassa. Ja Moosekselle annettiin ohjeet, miten laitetaan pyhäkkö tänne maan päälle. Ja on olemassa tämä alkuperäinen vieläkin. Se on taivaassa. Ja siitä sanotaan, että se on Herran vuori ja että se on pyhä paikka.
Ja sinne Jeesus ylösnousemisensa jälkeen niin tuli. Ei pukkien eikä minkäänlaisten uhrieläimen veren kautta, vaan oman verensä kautta. Ja sinne meillä on yhteys myöskin pyhässä hengessä, koska Jeesus on meidän päämme ja me seurakunta, me olemme hänen ruumiinsa. Ja meillä on oikeus tulla Herran vuorelle, siihen taivaalliseen pyhäkköön. Mutta Raamattu kysyy psalmissa 24, jos haluatte avata sen, niin sanoo, että kuka saa astua Herran vuorelle? Kuka seisoa hänen pyhässä paikassansa? Niin Raamattu sanoo, jakeessa, eikö täällä jakeessa 3. Se, jolla on viattomat kädet ja puhdas sydän. Huomatko, sanotaan 2 asiaa. Puhutaan käsistä ja sitten puhutaan sydämestä. Ja kädet aina viittaa siis meidän töihin. Symbolisesti silloin, kun puhutaan käsistä, puhutaan meidän töistä. Ja tässä suomenkielisessä Raamatussa sanotaan viattomat kädet. Suomenkielinen sana viaton on hebrean adjektiivi naki. Ja se merkitys on puhdas. Siis viaton, puhdas. Vapaa jostakin ja sitten viaton. Se toinen merkitys on vapaa syyllisyydestä. Puhdas. Vapaa rangaistuksesta, vapaa velvollisuuksista ja kiitollisuuden velasta sekä sitoumuksista. Tiedätkö, tässä puhutaan semmoisesta viattomuudesta, johon Jeesuksen verenpuhdistus johtaa meidät. Se on semmoista viattomuutta, että se on niin puhdas ja niin kirkas, ja niin vapaa kaikista synnistä ja viaton, että se aiheuttaa sen, että me olemme vapaa rangaistuksesta, vapaa velvollisuuksista. Me aina yritämme suorittaa, että me pääsisimme Herran vuorelle tai hänen pyhään paikkansa. Ja vapaa jopa kiitollisuuden velasta. Tiedättekö, meidän pääsymme Herran vuorelle on niin ihmeellinen, että meidän ei tarvitse olla kiitollisuuden velassakaan siitä. Se on niin vapaa. Eikä se ole vapaa myöskin kaikista sitoumuksista. Mitä mä tarkoitan? No kun meillä on semmoinen tapa, että Herra, jos sinä teet sitä, niin sitten minä teen tätä. Ja me luullaan, että meidän täytyy jollakin tavalla tehdä jotakin saavuttaaksemme tämän. Mutta Jeesuksen veri on avannut meille Herran vuoren, Herran pyhäkön, Herran läsnäolon. Ja siihen ei vaikuta mitään muu kuin Jeesuksen veri. Jeesuksen veri on se tie ja se antaa meille semmoisen vapauden astua Jumalan läsnäoloon. Se on aivan ihmeellinen. Ja tämä siis puhuttiin meidän töistä. Että se täytyy olla vapaa tästä kaikesta. Kaikesta omasta yrittämisestä. Ja sitten puhutaan sydämestä. Ja tämä hebrean kielen sana, sydän, pitää olla puhdas. Siitä käytetään tätä hebrean sanaa bar. Ja sen merkitys on puhdas, kirkas ja tyhjä. Aika erikoista. Meidän sydämen tulee olla puhdas, tarkoittaa verellä pesty, niin että se on kirkas. Siinä ei näy yhtään mitään virhettä. Siinä ei näy yhtään mitään omaa yritystä. Se on tyhjä kaikesta omasta. Tällainen vapaus meillä on tulla Jumalan läsnäoloon. Sitten sanotaan vielä lisää, joka ei halaja turhuutta eikä vanno väärin. Suomenkielinen Raamatun sana halata turhuutta on aika mielenkiintoinen juttu hebrean kielessä. Siitä käytetään sanaa nasa. Ja sen merkitys on nostaa itsensä turhuuteen.
huomatkaa nyt tämä, koska me emme saa halata turhuutta. Nostaa itsensä turhuuteen, kantaa turhuutta, kestää turhuutta, kannattaa turhuutta ja sietää turhuutta. Se merkitsee myös haluta tai kaivata turhuutta. Se juuret on syvällä meidän sydämessä. Turhuus, turhuus. Ja sitten sanotaan vielä, se merkitsee myöskin nostaa itsensä turhuuteen. Ylentää itsensä ja ylpistyä. Eli toisin sanoen, meidän ei tule ylpistyä. Ja turhuuden juuret, ne on ylpeydessä. Eli toisin sanoen, mitä Jumalan sana sanoo? Jumala vihaa ylpeitä, mutta nöyrille hän antaa armon. Nöyrillä on mahdollisuus ja ovi on auki Jumalan läsnäolon. Sitten tämä vannoa väärin on hebrean kielen virmaa. Ja sen merkitys on, huomatkaa tämä, vannoa petollisesti, vannoen tehdä petosyritys, vannoa huijaten, harhauttaen ja vilpillisesti. Tiedätkö, tämä kaikki voi olla meidän sydämessä. Tämän tähden meidän täytyy antaa sydämemme Pyhän Hengen käsittelyyn. Ja Pyhä Henki ja Jeesuksen veri tekevät meissä työtä, koska meillä on tämä mahdollisuus, että me vannomme petollisesti ja meillä voi olla todellinen petosyritys. Ja tämä tapahtuu useammin kuin me luulemmekaan. Kun me olemme luonnostamme kaksinaamaisia ja me yritämme näyttää jotakin parempaa, mitä me ollaan. Eihän meillä on ihanteellinen perhe. Eihän meillä ole minkäänlaisia vaikeuksia. Ja voi kuinka kaikki on hyvin ja sitten istutaan kirkon penkissä ja voi kaikki on niin hyvin ja hymyllään. Ja sitten mennään kotiin ja sitten sota alkaa. Amen. Amen. Niin sitten sanotaan tästä, että hän saa siunauksen Herralta ja vanhurskauden pelastuksensa Jumalalta. Tällainen ihminen, joka on tuonut kätensä ja sydämensä puhdistettavaksi, saa siunauksen Herralta. Halleluja. Ja vanhurskauden. Tiedättekö, me tarvitsemme tätä vanhurskauttamisen rauhaa. Niitä loppuu omat teot pelastuksen saamiseksi. Ja sitten kun Jumalan siunaus tulee, niin se avaa meille myöskin pääsy Jumalan läsnäoloon. Ja Jumalan läsnäolo on konkreettisesti koettavissa. Me olemme tulleet useimmat meistä vuosikymmeniä jo. Siitä, kun olemme tunteneet Jumalan läsnäolon, niin kuin se on. Ja mä en nyt puhu pelkästään tunteesta, mutta mä puhun semmoisesta puhtaasta Pyhän Hengen tuntemisesta ja Pyhän Hengen liikkeiden tuntemisesta, joka on meille varattu. Mutta useimmiten meillä ei ole aikaa. Ja nykyään ainakin Amerikassa niin sanotaan, että Jumalan palvelus ei saa kestää enemmän kuin 1,5 tuntia. Ja siihen täytyy panna kaikki. Siinä on jo kolehtipuheet ja siinä on kaikki muutkin. Ja tässä ajassa Pyhän Hengen pitäisi toimia. Tiedätkö, tämä ei käy? Ei, ei se käy. Ei Pyhä Henki mene meidän määräysten mukaan, vaan hän vaatii kokonaisen läsnäolon. Ja tähän mä uskon, että tähän Herra meitä johtaa. Mutta se on aika jännä juttu tämä, seuraavaksi sanotaan. Tämä on se suku, joka häntä kysyy, joka etsii sinun kasvojasi. Tämä on Jaakob. Huomatkaa, siinä ei sanota Israel, vaan siinä sanotaan Jaakob.
tämä petollinen sukupolvi, jonka nimi on pettäjä. Tämä on se suku, joka häntä kysyy. Minusta tässä on valtava lupaus. Kyllä meidän ei tarvitse olla vielä valmiita ja Jumala ei vaadi semmoista täyttä pyhyyttä, mutta hän antaa täyden pyhyyden. Huomaatteko mikä ero? Hän pyhittää. Hän vanhurskauttaa. Mutta meillä on sellainen ajatus, että tullaksemme Jumalan läsnäoloon, meidän täytyy itse siivota itsemme ensin ja näyttää hyvältä. Mutta Jumala näkee heti, että mehän ollaan valmiit petokseen jopa. Me olemme Jaakobeja. Meillä on tämä Jaakobin luonto ja sen tähden meidän täytyy tulla uudelleen ja uudelleen puhdistettavaksi. Halleluja. Me olemme Jaakob. Mutta eikö ole ihmeellistä, että Jumala tekee työtä Jaakobissa? Halleluja. Halleluja. Voi. Jaakobista tuli yksi esi-isistä. Halleluja. Ja sitten sanotaan näin. Nostakaa päänne te portit. Nostakaa päänne te ikuiset ovet. Kunnian kuninkaan käydä sisälle. Nostakaa päänne te portit. Eli avatkaa portit. Avatkaa ikuiset ovet. Kunnian kuninkaan käydä sisälle. Tiedättekö, tämä on se, mistä puhutaan. Kunnian kuningas haluaa tulla sisälle. Sisälle meihin. Hän on meidän päämme ja haluaa johtaa meitä. Ja sitten Raamattu kysyy, että kuka on se kunnian kuningas? Ja vastaus on aika jännä. Hän on Herra. Raamattu sanoo tässä Jahve. Väkevä ja voimallinen. Herra, voimallinen sodassa. Nyt yhtäkkiä puhutaankin sodasta. Ja sanotaan, että Herra, hän on meidän ylipäällikkömme. Hän on kunnian kuningas. Ja meidän tulee ymmärtää semmoinen asia, että Jumala haluaa, että hänen lampaansa on myöskin hänen sotilaitaan. Ja Jumala on panemassa asioita järjestykseen. Kohta me puhumme tästä näin ja annetaankin nimi Herra Sebaot. Tiedättekö, mitä se tarkoittaa hepreassa? Herra Sebaot on siis Jumala, joka panee sotajoukkonsa järjestykseen. Ja tiedättekö, kun meidän kirkoissa ei anneta edes puhua enää siitä, että Herra Sebaot on sotajoukkojen Jumala, joka panee joukkonsa järjestykseen. Jumalalliseen järjestykseen. Ja me uskon, että tänä vuonna 2023 Jumala itse panee sotajoukkonsa järjestykseen. Amen. Ja hän muuttaa meidät potilaista sotilaiksi. Amen. Sitten sanotaan, niin sanotaan, Herra on väkevä ja voimallinen. Ja sitten sanotaan, missä se näkyy. Hän on voimallinen sodassa. Hän on voimallinen sodassa. Sitten uudestaan toistetaan tässä. Nostakaa päänne te portit. Nostakaa päänne te ikuiset ovet. Kunnian kuninkaan käydä sisälle. Nyt rakas veli ja sisar kuuntelee. Ja mä sanon ja ihan profetoin pyhässä hengessä. Herra on mulle tämän niin monta kertaa sanonut, että nyt tänä vuonna hän haluaa astua voimassa seurakuntaan. Hän ilmestyy tänä vuonna aivan erilaisessa tasossa. Me olemme herätyksen keskellä kokeneet voimallisesti Jumalan läsnäolon. Ja Jumalan läsnäolo on nyt tulemassa seurakuntiin. Joka puolella Suomea. Joka puolella Suomea. Ei ole enää sellaista niin kuin on aikaisemmin ollut. Mutta jos siellä seurakunnassa on kylmyyttä Herraa kohti, niin sitten mä sanoisin, että löydä semmoinen paikka, missä on Jumalan läsnäolo.
koska Jumalan seurakunta tulee kokemaan Jumalan kirkkauden tulemisen. Ja koska hän tulee kirkkaudessa, niin hänen läsnäolonsa tulee ja se tunnetaan. Ja tulee myöskin Jumalan pelko seurakuntiin. Kuka on se kunnian kuningas? Kysytään uudestaan. Hän on Herra Sebaot. Hän on kunnian kuningas. Hän on kirkkauden Herra. Raamatussa tämä sana kunnia ja kirkkaus on itse asiassa sama sana. Joskus se käännetään meidän Raamatussa kirkkaus, joskus kunnia, kun halutaan korostaa, mitä se on. Mä sain profetaalisen sanan 18.11.22 ja Jumalan kohtaamisen. Ja me sanottiin, että Jumalan kirkkaus on nyt vuonna 22, mutta marraskuussa. Jumalan kirkkaus on nyt asettunut Suomen päälle. Ja se tuo mukanaan Suomelle Jumalan kirkkauden ilmestymisen ja herätyksen. Ja sitten siinä vielä sanottiin näin, että ilmoitus tästä täytyy tehdä Turussa. Ja mä olen ilmoittanut sen Turussa. Meillä oli Turun konferenssi. Mutta minulla oli näytetty tämä Jumalan kirkkauden tuleminen jo heinäkuun 29. päivä 2020. Siis melkein 3 vuotta sitten. Ja tässä näyssä mä seisoin ulkona, katselen taivaalle. Ja ensin näin vaan suunnatonta kirkkautta ja kunniaa. Ja mä ajattelin, että pitääkö mun panna silmät kiinni. Ja paninkin ne kiinni, mutta jatkoin näkemistä. Aloin nähdä kirkkauden keskellä Jumalan valtaistuimen, joka alkoi hahmottumaan. Ja sitten mä näin siinä serafienkelit, jotka oli valtaistuimen yläpuolella ja kerubit tai taivaalliset olennot olivat valtaistuimen ympärillä ja siinä välissä. Ja sitten mun katseeni kiintyi tämmöiseen näiden olentojen jalkoihin ja siihen valtaistuimen jalkoihin. Ja niissä näkyi pyörä pyörässä. Ja ne liikkuivat. Ja minulle niitä kutsuttiin vaunuiksi. Raamattu Hesekielin näyssä myöskin kutsuu niitä vaunuiksi. Ja kun mä katselin tätä Jumalan valtaistuinta, niin tulinen pyörä irtaantui ja lähti viemään herätystä Kiteelle, Itä-Suomeen. Ja mä tajusin, että näin herätys lähtee liikkeelle. Että tuliset vaunut Jumalan kirkkauden valtaistuimelta lähtevät liikkeelle tuomaan Jumalan kirkkautta ja kunniaa eri paikoille Suomessa. Ja siinä näissä mun sydämen täyttyi semmoisella ilolla, valtavalla ilolla, ja mä niin kuin tajusin ja huudahdin oikein ääneen siinä. Ja sanoin, että tietysti näinhän se on, että kun Jumalan läsnäolo tulee, silloin tulee myös Jumalan kirkkaus. Raamattu puhuu Jumalan kirkkaudesta 3 eri ulottuvuudessa. Ja Uudessa testamentissa Kristuksen kirkkautta kuvataan kreikan kielen sanalla kunnia ja kirkkaus, mikä on doksa. Ja Vanhassa testamentissa kuvataan Jumalan kirkkautta hebrean kielen sanoilla shekina ja kavod, jotka kuvaavat samaa Jumalan ja Kristuksen kirkkautta sekä Vanhassa että Uudessa testamentissa. Mä haluaisin muutamalla lauseella puhua doksa, kunniasta ja kirkkaudesta. Tämä on se, jolla kreikkalainen alkuteksti kuvaa Jumalan kirkkautta. Joskus käytetään siis sanaa kirkkaus ja joskus kunnia. Ja siihen sisältyvät uskoville luvatut Jumalan valtakunnan lupaukset, kirkkauden, Jumalan valtakunnan tulemisen ja Jumalan valtakunnan siunaukset. Matteuksen evankeliumi, katsotaan Matteus 25.31, niin siinä kuvataan doksa kirkkautta näin. Mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan ja kaikki enkelit hänen kanssaan, silloin hän istuu kirkkautensa valtaistuimelle.
Tämä doksakirkkaus kuvaa siis Kristuksen kuninkaallisen majesteettiyden läsnäoloa ja loistoa, kun hän istuu hallitsijana kirkkautensa valtaistuimelle. Kirkkauden valtaistuin kuvaa paitsi siis tätä valtaistuimen loistoa ja kunniaa, myöskin valtaistuimella istujan kunniaa ja kirkkautta. Sana doksa kreikan kielessä kuvaa myös komeutta, ylivertaisuutta, erinomaisuutta, paremmuutta ja ylemmyyttä, armoa ja majesteettisuutta sekä absoluuttisen täydellistä jumaluutta. Huomaatko, mitä kirkkaus on? Halleluja! Jumala ansaitsee kaiken kirkkauden ja kunnian. Ja tämän tähden Jumalan doksakunnian kokemiseen liittyy tämmöinen syvä, kunnioittava pelko. Jumalan pelko on tulossa takaisin seurakuntaan. Ja siihen kuuluu tämmöinen kuninkaallisen arvovallan kokemus. Ja se on määrätynlaista kokemusta siitä, että itse ei ole mitään, itse on tyhjää. Ja kaikki on vain Jumalan kirkkautta ja kunnia. No sitten Raamattu puhuu Aadamin kirkkaudesta. Mikä se Aadamin kirkkaus on? No Aadamin kirkkaus on se kirkkaus, minkä Jumala antoi Aadamille ennen syntiin lankemista. Ja Uusi testamentti puhuu myöskin tästä. Mä haluaisin meidän ymmärtävän, mitä on Kristuksen kirkkaus ja mitä on Aadamin kirkkaus. Ilmestyskirjan 5. luku kuvaa doksakirkkautta ja kunniaa siinä yhteydessä, jolloin Jumala kirkastaa Kristuksen teurastettuna karitsana kaikille taivaallisille hallituksille ja valloille ja taivaassa olevalle seurakunnalle. Ja koko ilmestyskirjan 5. luku antaa meille häivähdyksen sinne, missä ei enää ole aikaa sillä tavalla, kun se luetaan täällä maan päällä. Mä haluan lukea tästä. Ja minä näin. Ja minä kuulin. Huomatkaa tämä asia. Tässä on kysymys profeetallisesta asiasta. Ja me voimme nähdä. Profeetta näki ja kuuli. Näin sanotaan. Ja minä näin ja minä kuulin monien enkelien äänen, valtaistuimen ja olentojen ja vanhinten ympäriltä. Ja heidän lukunsa oli 10 000 × 10 000 ja 1 000 × 1 000. Ja he sanoivat suurella äänellä, karitsa, joka on teurastettu, on arvollinen saamaan voiman ja rikkauden ja viisauden ja väkevyyden ja kunnian ja kirkkauden ja ylistyksen. Halleluja! Kuuletko sinä? Teurastettu karitsa on arvollinen saamaan tämän. Ja sitten sanottiin, että kaikkien luotujen, jotka ovat taivaassa ja maan päällä ja maan alla ja meren päällä, ja kaikkien niissä olevain minä kuulin sanovan. Miten maa vastaa tähän? Huomatkaa, kaikkien luotujen, jotka ovat taivaassa ja maan päällä ja maan alla ja meren päällä, ja kaikkien niissä olevain minä kuulin sanovan. Huomatkaa, mitä nyt sanotaan. Hänelle, joka valtaistuimella istuu, ja karitsalle ylistys ja kunnia ja kirkkaus ja valta aina ja iankaikkisesti. Tiedätkö, päivä on tuleva, jolloin jokaisesta suusta tulee kunnian antaminen Jumalalle. Halleluja. Ja vanhimmat lankesivat kasvoilleen ja kumartaa rukoilivat, sanoo suomalainen Raamattu. Kreikassa sanotaan, että palvoivat. Palvoivat. Tässä Jumala julkistaa Jeesuksen Kristuksen korotuksen Jumalan karitsana ja ihmiskunnan lunastajana taivaan suurelle seurakunnalle. Ja psalmeista tuttu käsite suuri seurakunta. Niin tässä
kuvaa tätä alkuperäistä taivaallista kokoontumista, jossa ei siis mitata aikaa samalla tavalla kuin maan päällä. Ja jossa koko taivas ja koko maa on kutsuttu yhteen kokemaan Jeesuksen Kristuksen ilmestys. Ja sen seurauksena siis koko taivas ja koko maa palvoo teurastettua karitsaa. Ja se tulee itse asiassa tämä kokemus vastauksena Jeesuksen ylipapilliseen rukoukseen, jossa hän pyysi isältä. Oletko koskaan pysähtynyt ajattelemaan, mitä Jeesus pyysi isältä? Hän sanoi näin, Johannes 17, jakeet 4 ja 5. Minä olen kirkastanut sinut maan päällä. Minä olen täyttänyt sen työn, joka sinä annoit minun tehtäväkseni. Ja nyt, Isä, kirkasta sinä minut tykönäsi sillä kirkkaudella, joka minulla oli sinun tykönäsi ennen kuin maailma olikaan. Jeesuksen rukous kuultiin ja siihen vastattiin. Jos Jeesus vasta nyt kirkastettiin taivaassa uudelleen Jumalan pojan kirkkaudella, niin mikä sitten oli se kirkkaus, jonka hän saavutti ristin työn kautta maan päällä? Menikö siis koko ristin sovitus hukkaan? No ei tietenkään. Jeesus hankki ihmiskunnalle takaisin Aadamin kirkkauden. Halleluja! Aadamin kirkkaus, jonka hän oli menettänyt ja antanut, jo joutui antamaan perkeleelle synnin takia, niin Jeesus hankki ihmiskunnalle takaisin Aadamin kirkkauden ja sen alkuperäisen Jumalan suunnitelman ihmiskunnalle. Eikö aivan ihmeellistä, että Jumala päätti ottaa sen särkyneen ihmiselämän, joka oli joutunut vihollisen alle ja vankeuteen viholliselle. Ja hankki ihmiskunnalle takaisin Aadamin kirkkauden, jonka hän oli menettänyt syntiin lankemuksessa. Roomalaiskirjeessä sanotaan, katsotaanpas tämä Raamatun kohta. Tämä roomalaiskirje 3:23-26. Tässä sanotaan näin. Tämä on totuus. Kuulehan totuutta. Sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan, sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Näinhän se on. Se on lahja meille. Ja sitten hän sanoi näin, jonka Jumala on asettanut armoistuimeksi, siis Kristuksen, asettanut armoistuimeksi uskon kautta hänen verensä. Meiltä menee kaikki hukkaan, jos me emme usko hänen verensä lunastusvoimaan. Tämä on niin tärkeä asia, että meiltä jää kaikki tämä ymmärtämättä, jos me emme saarnaa Herran Jeesuksen Kristuksen veren voittovoimaa. Ja sitten tässä sanotaan, että Kristuksessa Jeesuksessa, jonka Jumala on asettanut armoistuimeksi uskon kautta hänen verensä, osoittaakseen vanhurskauttaan, koska hän oli jättänyt rankaisematta ennen tehdyt synnit jumalallisessa kärsivällisyydessään, osoittaakseensa vanhurskauttaan nykyajassa sitä, että hän itse on vanhurskas ja vanhurskauttaa sen, jolla on usko Jeesukseen. Tässä puhutaan tästä toisesta asiasta. Usko Jeesukseen. Usko hänen puhdistavaa verensä voimaan. Ja usko Herran Jeesuksen Kristukseen pelastajana ja myös parantajana. Toisin sanoen, iankaikkinen kiitos ja ylistys Isälle Jumalalle ja hänen ainokaiselle pojalleen Herralle Jeesukselle Kristukselle ihmiskunnan sovituksesta. Amen. Etkö tunne sydämessä sanoa halleluja? Halleluja. Tämä on suurta, tämä on ihmeellistä. Halleluja.
se on avannut meille tien takaisin siihen alkuperäisen kirkkauden kokemiseen, jonka Isä oli valmistanut meille jo ennen aikojen alkua. Ennen aikojen alkua Jumala oli jo päättänyt lunastaa meidät takaisin Jeesuksen Kristuksen veren kautta. Ristin kautta kuolema on nielty ja voitto saatu. Kuitenkin on liian paljon niitä, jotka ei koskaan kuulleet Jeesuksen veren voimasta ja mahdollisuudesta saada uudestaan tulla kokemaan Jumalan Isän rakkaus ja yhteys. No sitten muutama sana Shekina-kirkkaudesta. Hebrean kielessä siis Shekina-kirkkaus tarkoittaa Jumalan näkyvää läsnäoloa. Ja se on todistettavissa, ei ainoastaan hengessä, vaan myöskin ihan luonnollisin silminkin. Se merkitsee Jumalan asumista tai asettumista johonkin, jolloin ilman alassa eli atmosfäärissä tapahtuu ilmeinen, näkyvä ja käsin kosketeltava muutos. Oletko koskaan kokenut sen? Jumalan läsnäolo tulee ja sitten yhtäkkiä ilman ala muuttuu. Ja tiedät, että nyt jotakin tapahtuu. Nyt tuli Pyhä Henki tai nyt tuli Kristus. Nyt tapahtuu jotakin. Ja toinen Mooseksen kirja kuvaa Jumalan sekinä kirkkautta. Sanottiin näin, sitten pilvi peitti ilmestysmajan. Mikä tämä pilvi on? Se on Jumalan kirkkauden pilvi. Ja se alkaa ilmestymään taas. Ja me joskus ajatellaan, että eihän se ole ilmestynyt kuin silloin Moosekselle tai jotakin israelaisille. Mutta tiedättekö, Jumalan sekinä kirkkauden pilvi ilmestyy tänäänkin. Ja kun me olimme perheemme kanssa Boliviassa lähetystyössä, niin saimme kokea herätyksessä, mitä se oli, kun Jumalan kirkkauden pilvi laskeutui jonkun kaupungin tai kylän päälle. Leivän ihmeellistä. Ja siinä tapahtui se, että yhtäkkiä hengelliset tämä meidän hengellinen kokeminen ja sen kautta tiesimme, että nyt se tuli, nyt kaikki muuttuu. Ja silloin kun Jumala tulee, niin silloin kaikki muuttuu. Ja mä haluaisin tässä sanoa semmoisen asian, että sillä hetkellä niin parantumisia tapahtui heti, kun Jumalan kirkkauden pilvi tuli. Ja mä sanoisinkin tässä vaiheessa, että parantumisia me voimme kokea uskon kautta, sanoo Raamattu. Usko voi aiheuttaa sen, että saamme kokea parantumisen. Toinen kohta ja dimensio, missä me koemme parantumisen, on kun Jumalan voitelu tulee paikalle. Yhtäkkiä alkaa paraneminen ja ihmisiä parantuu vaan joka paikassa. Ja se oli silloin, kun Jumalan voitelu tulee. Tai sitten on kolmas todellisuus. Jumalan kirkkaus tulee. Ja silloin, kun Jumalan kirkkaus tulee, niin se tarkoittaa sitä, että ei tarvitse saarnata. Ja ihmiset, vaikka niitä on satoja tai tuhansia, niin yhtäkkiä vaan ihmiset alkaa parantua ja tulla uskoon. Ja sitten ne tulee todistamaan. Aina täytyy sanoa, niin heti kun Jumalan kirkkaus tuli, niin heti. Vaan uskovaiset tai nuoret uskovaiset, vaikka niillä ei ollut kukaan opettanut mitään, niin ne hyppäsi pystyyn ja ne alkoi iloitsemaan yleensä, taikka toiset alkoi itkemään. Ja yleensä tapahtui niin, että Jumalan kirkkaus tuli, niin iankaikkisuus avautui. Ja monta kertaa tapahtui se, että toiset kokivat tässä läsnäolossa, heidät vietiin helvettiin ja toiset vietiin taivaaseen. Ja kaikkea tapahtui. Voisin kertoa yhden jutun tässä. Kun Herra antoi mulle sanoman pastoreille, olin me pitämässä kokousta siellä Bolivian altiplaanolla, jossa oli pitkät, niin korkealla, se oli yli 4 kilometriä
korkeudessa. Ja siellä ei ollut paljon asutusta. Se oli niin ankarat elinolosuhteet siellä. Niin sitten kun pidettiin kokous, niin satoja ihmisiä tuli tietenkin kokoon. Ja tulivat kokemaan Jumalan läsnäoloa. Niin Herra oli antanut mulle sitten sanoman pastoreille. Ja sitten kun mä sitten tulin sinne meidän kansallisten johtajien kanssa, niin sitten se johtava pastori siellä sanoi, että voisiko sisko lähetyssaarnaaja niin puhua naisille, että meillä pastoreilla on täällä kokous, että me pidämme sen sitten miesten kesken täällä. Voisiko sisar lähetyssaarnaaja puhua naisille? Ja sitten mentiin toiseen kokouspaikkaan, tai se oli ihan siellä ympärillä, mutta eri paikka, missä pastori kokoontui. Sitten nämä oli Quechua-intiaaneja. Ja tapahtui sillä tavalla, että mä menin puhumaan heille. Mutta me yritettiin, että mä puhun espanjaksi, kun mä en ole koskaan Quechua opetellut. Niin ei ollutkaan kukaan, joka pystyy kääntämään. Mä sanoin, että no, ei tästä nyt tule kääntämisestä mitään, mutta aletaan rukoilemaan. Tiedätkö mikä yhtäkkiä mä koin, että koko atmosfääri tapahtui semmoinen ilmanalaisessa semmoinen muutos. Ja Pyhä Henki tuli. Ja yhtäkkiä nämä quechualaiset naiset, niistä ei ollut moni edes uskossa, mutta monet oli pastorivaimoja ja työntekijöitäkin seurakunnassa. Pyhä Henki tuli yhtäkkiä. Se humahti vaan. Ja bolivialaiset, niin kun ne kokee jotain sydämessä, niin se tulee, silloin ei pysytä hiljaa. Yhtäkkiä ne naiset, niitä oli varmasti semmoinen, mä luulen, että parisataa, mutta olisi voinut olla enemmänkin. Niin yhtäkkiä alkoi. Toiset oli vähän karjumassa ja toiset oli itkemässä ja toiset oli iloitsemassa. Ja sitten mä myöhemmin kuulin, että joita vietiin taivaaseen, joita vietiin helvettiin. Ja sen takia se melu oli semmoinen. Siellä oli niitä, jotka iloitsi ja niitä, jotka katui syntejään. Ja sitten sellainen meteli tuli päälle, että pastorit tuli kurkistelemaan, mitä siellä oikein on menossa. Ja sitten pastorin kokous loppui siinä 9 maissa. Kova meteli kuului naisten kokouksesta. Kova meteli. Ja ne tulivat kurkistamaan ovesta ja lähtivät pois. 10 aika mä ajattelin, mua ei enää tarvita. Herra on nyt ottanut tässä näin hoitoonsa koko tämän tilanteen. Ja sitten mä menin nukkumaan suunnilleen 10 jälkeen 11 maissa. Ja mä heräsin yöllä muutaman kerran. Ja meteli jatkuu sitten kokouksessa. Kello 7 aikaa, kun aamulla mä menin sitten aamiaiselle, niin johtava pastori sieltä tuli sanomaan, että voisiko sisar lähetyssaarnaaja puhua meille pastoreille. Mutta ei kukaan alkanut kyllä niin mulla oli kuulijat, jotka kuunteli kyllä, mutta kun ei nämä pastorit, niin ei sieltä minkäänlaista ääntä tullut. Mutta ei se mitään, kun koko ajan kuului sieltä naisten kokouksesta semmoinen meteli. Ja kun me lähdettiin 2 aikaa iltapäivällä, niin kuin kaivoksen autolla, kun me oltiin semmoisessa paikassa, että ei ollut enää linja-autoyhteyttä sinne. Että meidän piti mennä tämmöisellä kaivoksen autolla, joka oli korkea kuin mikä. Ja sitten vihdoin viime minulle sanottiin, että eikö sisko lähetyssaarnaaja, niin että pääsee tänne tänne hyttiin. Siellä oli vaan sitten niin ulkona, niin siellä oli siellä oli sitten vaan, se oli niin kuin semmoinen niin kuin avoin kuorma-autolla vaan. Sinne pantiin hirmusti ihmisiä. Sitten alkoi satama vielä. Ja kun oli sellainen tilanne, että mä vaan ajattelin, että olisi hyvä, että mä pääsen tähän hyttiin.
Mutta mä katselin sitä meininkiä ja kuinka monta ihmistä sinne pantiin lavalle, mä en edes muista. Sitten mä ajattelin, että nyt se on niin täysin, että ne ei pysty hengittämään siellä. Niin kuule sitten pantiin vielä lampaat ja possut sinne. Ja sitten mä ajattelin, että on se hyvä, että mä olen täällä hytissä. Mutta sitten ovi avautui. Ja kaikki äidit, joilla oli pienet lapset, tuli sinne. Mä olin ajatellut, että mä voisin olla tässä vähän vapaammin ulkomaalaisena, mutta eihän se niin käynyt. Mutta tiedättekö mitä? Vielä sinne, missä se kaivosauto oli, niin kuuli ilo ja meteli sieltä naisten kokouksesta. Kun Pyhä Henki tuli. Eli toisin sanoen, niin jotakin tapahtuu, kun Jumalan kirkkaus tulee. Ja tätä me saamme odottaa, että tulee tapahtumaan Suomessa. Mä uskon tänä vuonna, kun Jumalan läsnäolo tulee semmoisella tavalla. Jumala näyttää kaikille, että hän on Jumala. Ja hän haluaa kirkastaa poikansa Jeesuksen myöskin niin, että tiedämme ja koko maailma tulee vielä tietämään, että Jeesus Kristus on maailman vapahtaja. Ja niin kuin Raamattu sanoo, Matteus 24, tämän valtakunnan evankeliumi pitää saarnattaman kaikessa maailmassa todistukseksi kaikille. Ja sitten tulee loppu. Tämä aika, seurakunnan aika loppuu. Halleluja. Jumalan kirkkaus otti fyysisen muodon pilvenä ilmestysmajan yllä. Siitä puhutaan Raamatussa. Ja kaikki israelaiset ihan luonnollisilla silmillä pystyivät näkemään tämän Shekina-kirkkauden. Ja se täytti ilmestysmajan ulkoa ja sisältä. Edes Mooses ei päässyt sisälle, koska Jumalan kunnia ja kirkkaus laskeutui sinne. Mä luulen, että me tullaan kokemaan tätä kanssa. Jumala tulee semmoisessa kirkkaudessa ja suuruudessa paikalle, että kaikki ihmisten, mitään ihmisten tekoja ei tarvita siihen. Ja meillähän kävi semmoinen juttu, siinä, ei meidän seurakunnassa, mutta samassa kaupungissa. Jumala ilmestyi siellä ja sitten niin kuin ylistyksen aikana. Ja sitten niin kuin tavan mukaan niin tämä pastori ajatteli, että no niin, nyt on tarpeeksi ylistetty. Se oli varmaan 1,5 tuntia ylistetty. Ja sitten hän päätti menemään, että nyt saarnataan. Niin hän ei päässyt kunnolla sinne puhujalavalle, kun Pyhä Henki otti hänet ja paiskasi useamman metrin alas sieltä. Tiedätkö, tämä on hyvin pyhä kokemus. Ja jos me luullaan, että me mennään tästä lähtien vaan sen kautta, mitä me ollaan suunniteltu, niin antako Herra meille tämmöisen Jumalan pyhyyden kokemisen, jonka mukana tulee Jumalan pelko meihin. Että ei meidän tarvitse heittää täältä monta kymmentä metriä pois. Kun yritämme ottaa ja oman suunnitelman mukaan suunnitella, että no nyt on ylistys tehty, nyt aletaan saarnata. Mutta siinä on semmoinen juttu, että kun Pyhä Henki ilmestyy, niin hän puhuu kaikille. Silloin ei tarvita saarnoja. Silloin ei tarvita sitä, että joku on valmistellut saarnaan ja siinä on 3 pointtia ja niin edelleen. Ja se puhuu jostakin aiheesta. Ei vaan silloin Herra puhuu. Halleluja. Halleluja. Raamattu sanoo, että joka kerta kun pilvi kohosi asumuksen päältä, lähtivät israelaiset liikkeelle. Näin oli koko heidän vaelluksensa ajan. Eli pilvi johti heitä. Kirkkauden pilvi johti heitä. Ja mä olen sitä mieltä, että me olemme tulossa nyt aikaan, jolloin Jumalan kirkkauden pilvi ilmestyy tavallisten ihmisten ympärille.
Mä voisin kertoa teille, mitä tapahtui meidän seurakunnassa. Meillä oli semmoisia vanhempia ihmisiä, jotka oli kokenut Jumalan kirkkauden herätyksessä. Tämä oli meidän ensimmäinen seurakunta Yhdysvalloissa, jossa olimme pastoreina mieheni kanssa. Ja he kertovat monista ihmeistä, kun Jumalan kirkkaus oli ilmestynyt. Kaksi maanviljelijä rouvaa, sisaria meidän seurakunnassa, heillä oli aika paljon vainoa kotona. Ne olivat katolilaisia, jotka olivat tulleet uskoon. Ja monta kertaa niin aviomiehet esimerkiksi piilotti heidän vaatteet, pyhävaatteet, ettei ne päässeet. Ne oli tulleet lypsyltä, ne etsivät, menivät pesuille ensin ja etsivät vaatteita, ja vaatteita ei löytynyt mihinkään. Mies vähän irvisteli, että etpäs pääse kokoukseen. No sitten nämä tuli kävellen. Mies ei antanut lupaa ottaa autoa. Ja sitten niin he toivovat, että kokouksen jälkeen joku antaisi heille kyydin. Kukaan ei niin kuin ajatellutkaan, että hei, näillä rouvilla, jotka on kyytiä kotiin, ja se on aikamoinen matka sinne. Kun he pääsivät pois niistä se kaupungin niin kuin, valojen valopylväin, miten sanotaan, nämä niin kuin katulampujen valojen, yhtäkkiä valo ilmestyi heille. Heille tuli pyhyyden tunto ja valo tuli heidän edellään. Ja sitten ei puhuneet mitään edes toinen toisillaan, ne koki, että tässä on jotakin erikoista. Ja ne käveli kotiin. Ja sitten kun toinen emäntä, niin kun heidän tie erosi, niin toisin sanoen, niin he mielessään kumpikin miettii, että kumpikohan meistä saa sen valon. Niin tiedättekö, mitä siinä kävi? Yhtäkkiä oli kaksi valoa. Ja kumpikin nainen vietiin kotiin. Elikkä ihmeet ja merkit tulevat. Ja yliluonnollinen Jumalan läsnäolo tulee. Mutta sen mukana tulee myöskin pyhyys. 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 Halleluja. Ja sen mukana tulee myöskin johdatus. Kun Jumalan pilvi ilmestyy. Halleluja. Eikö olekin ihmeellistä, että Jeesus rukoilee ylipapillisessa rukouksessa meidän puolestamme, että me saisimme kokea Jumalan kirkkauden. Ja sana kirkasta on siis kreikan kielessä doxazo. Sillä on neljä hiukan eriävää merkitystä. Ensimmäinen on ajatella, sekä muodostaa mielipide tai hypoteesi. Tiedätkö, Raamattu sanoo ihan selvästi, että meidän täytyy päättää. Tiedätkö, että Suomen siunassa on paljon päättämättömyyttä. Ja Jumalan sana vaatii, että hei, meidän täytyy päättää. Meidän täytyy päättää, että mitä me aletaan tekemään. Aloitaanko me kuuntelemaan Herraa vai laiminlyödäänkö Jumalan palveleminen. Se täytyy alkaa ensin, että me päätetään tätä. Ja sitten toinen merkitys on ylistää, korottaa ja tehdä suureksi. Tiedätkö, meidän täytyy oppia ylistämään. Ja sitten kolmas on kunnioittaa, antaa kunnia ja pitää kunniassa. Sekin tulee Pyhän Hengen kautta, mutta meidän täytyy valita se tie. Ja sitten neljäs merkitys on tehdä loistavaksi. Koristaa kiillotuksella, pukea loistolla, myöntää ja sitten välittää loisto ja kirkkaus. Palauttaa kirkkaus tai auttaa jotakin saamaan takaisin entinen arvoasema, arvonimi tai kirkkaus. Tiedättekö, me luonnollisen silmin emme näe sitä kirkkautta, mikä meissä on. Jos me nyt hengessä näkisimme tämänkin joukon, tämä olisi valtava kirkkaus, joka koko ajan niin kuin, tavallaan välkkyy meidän päällä. Ja me emme ole ymmärtäneet,
että minkälainen kirkkaus on, kun me tulemme yhteen ja meillä on yhteys ja sama henki. Tiedätkö, se on semmoinen kirkkaus ja sillä on semmoinen voimavaikutus, että perkeleet kymmenien kilometrien päästä niin lähtee pakoon. Ne näkee sen kirkkauden. Ja tiedätkö, kun vihollinen näkee sinut, vaikka sä satut tuntemaan itse oikein pieneksi ja hyvin kovin niin kun selkään annetuksi, niin tiedätkö mitä? Vihollinen näkee sinussa Kristuksen loiston ja kirkkauden. Ja se lähtee pakoon. Koska se ei halua, että Jumalan kirkkaus koskettaa sitä. Meille Jumalan kirkkaus on ihmeellinen asia. Se tuntuu niin hyvältä, vaikka se tuntuu pyhältä myöskin. Mutta sieluviholliset kokee sen tulena. Se on kauhea tulta heille. Ja tiedättekö, mitä vielä sanoisin tässä mun eräs ystäväni, niin hänellä on ollut semmoinen kokemus tänne, että vietiin tuonne toiseen taivaaseen, eli siihen, missä nykyään on vihollisen valtaistuin. Tiedätkö mitä? Se on kaikki peitetty vedellä. Minkä takia? Tiedätkö, perkele pelkää Jumalan tulta? Ja tiedätkö, sinussa asuu Jumalan tuli. Meidän täytyy saada oikea raamatullinen identiteetti. Ja se, mitä Kristus on meille tehnyt, kun me olemme uudesti syntyneet ylhäältä. Kaikki vanha on mennyt ja uusi on tullut tilalle. Ja sinä olet täynnä Kristuksen valoa, kirkkautta, kunniaa ja paloa. Siellä on liekki, Jumalan liekki täällä sisimmässä. Minkä tähden me pelkäisimme perkelettää? Halleluja. Näin on. Halleluja. Jeesus rukoili ja sanoi näin, ja luen teille tämän. Sen kirkkauden, jonka sinä minulle annoit, minä olen antanut heille. Kuka se on se heille? Se on me! Halleluja! Halleluja! Meille hän on antanut sen kirkkauden. Minkä tähden me tarvitsemme Jumalan kirkkautta? Jeesus mainitsi kolme asiaa nyt. Jumalan kansa kuuntelee. Tämä on tärkeää nyt. Minkä tähden me tarvitsemme Jumalan kirkkautta? Jeesus sanoo, että he olisivat yhtä, niin kuin me olemme yhtä. Tiedättekö, ei ole yhteyttä ilman sitä, että me olemme yhdessä. Mutta niin tiiviissä yhteydessä, että niin kuin se yhteys, mikä on Jeesuksen ja Isän Jumalan välillä. Huomaatteko, minkälainen armo meille on annettu? Valtava armo. Tätä Jeesus rukoili sinulle ja minulle, että he olisivat yhtä, niin kuin me olemme yhtä. Minä heistä ja sinä minussa, että he olisivat täydellisesti yhtä, niin että maailma ymmärtäisi, että sinä olet minut lähettänyt. Tämä on tärkeä puoli. Tärkeä. Miten me saamme maailman huomion? Miten me saamme maailman ymmärtämään, että meillä on tämmöinen yhteys? Kun me saamme Jumalan kirkkauden, niin se tulee. Ja sitten toinen asia, mitä Jeesus rukoili. Ja siitä sanot, että ja rakastanut heitä, niin kuin sinä olet minua rakastanut. Me emme tajua Isän Jumalan rakkautta muuta kuin kirkkaudessa. Silloin yhtäkkiä me ymmärrämme, miten paljon Jumala rakastaa meitä. Me olemme niin rakkaita Isälle ja Herralle Jeesukselle Kristukselle. Hän haluaa kirkkaudessa ilmoittaa meitä, kuinka paljon Isä meitä rakastaa. Ja sitten kolmas asia, joka tulee vain kirkkauden kautta. Niin tämä on minusta niin rakas. Jeesus sanoo, minä tahdon. Ajatelkaa, Herra sanoo, minä tahdon. Mitä hän tahtoo? Minä tahdon, että missä minä olen, siellä nekin, jotka sinä olet minulle antanut,
olisivat minun kanssani, että he näkisivät minun kirkkauteni. Halleluja. Tämä on Jeesuksen rukous. Ja sitten sanotaan, koska olet rakastanut minua jo ennen maailman perustamista. Ja sitten hän rukoilee edellä ja sanoo, vanhurskas isä, maailma ei ole sinua tuntenut, mutta minä tunnen sinut. Ja nämä ovat tulleet tuntemaan, että sinä olet minut lähettänyt. Ja minä olen tehnyt sinun nimesi heille tunnetuksi ja teen vastakin, että se rakkaus, jolla sinä olet minua rakastanut, olisi heissä ja minä olisin heissä. Tätä Herra haluaa. Herra haluaa tätä. Vain tämän kirkkauden kautta Jumalan totinen rakkaus ilmestyy seurakunnalle. Kirkkaudella ja rakkaudella on yhteys Raamatun mukaan. Ja hän paljastaa, että Jeesuksen kirkkaus on yhteydessä siihen tosiasiaan, että isä on rakastanut poikaansa jo ennen maailman perustamista. Ja tämä rakkaus on iankaikkista kirkastettua rakkautta. Ja tämän kirkkauden täyttymys tapahtuu, kun se rakkaus, jolla Jumala on Jeesusta rakastanut, ilmestyy uskovissa, sinussa ja minussa. Jeesus tulee ilmi uskovissa. Ja tämän kirkkauden kokemiseen kuuluu myös Jumalan lasten keskinäinen yhteys. Ymmärrätkö, kuinka paljon Jumala rakastaa sitä, että me olemme yhtä? Ja vihollinen kaikin tavoin yrittää estää meitä olemasta yhtä. Halleluja. Halleluja. Jumalan kunnian kokemiseen kuuluu myös Jumalan ihmeet. Kun Jumalan läsnäolo tulee, niin vihollisen voimat pakenee. Ja mä itse uskon, että tässä herätyksessä, mikä Herra on meille antava nyt, niin tulee tapahtumaan valtavat Jumalan ihmeet. Ja esimerkiksi tämmöinen pieni asia, jonka Herra mulle näytti. Että kun covidin tuoma heikkouden henki väistyy, niin lukemattomat tuhannet tulevat kokemaan ihme parantumisia. Halleluja. Halleluja. Ja sitten, mitä tätä, pitäisikö meidän vähän lopetella vai otanko me, mulla olisi vähän vielä sanottavaa, mutta on aika mennyt aika tavalla. Otetaanko, mä olen hetkinen tässä, kuinka paljon mulla on. Ei mulla niin paljon tässä ole. Pari tuntia. Sen tässä vaan on, että me ei pystytä sulattamaan kaikkea, mitä mä teille sanon, mutta onhan nämä sitten katsottavissa. Mutta mitäs johtaja sanoo? Ja jatketaanko loppuun asti. No sitten... miten tämän tulkitaan? Tämä on vähän... Juu, lopetetaan vaan. Mutta kohta lopetetaan. No niin. No tämä kavod-kirkkaus on erilaista kuin sekinä-kirkkaus. Ja se käännetään sanolla paino tai paine. Ja se viittaa tämmöiseen fyysiseen Jumalan kirkkauden kokemiseen. Ja silloin, kun hänen läsnäolonsa pilvi laskeutuu keskuuteemme, niin se koetaan tämmöisenä fyysisenä ilmatilan muutoksena. Ja siihen liittyy erilaisia taivaallisen kirkkauden ilmenemismuotoja ja hengellisen todellisuuden avautumista ja ilmestystietoa. Ihminen kokee siinä uuden hengellisen ulottuvaisuuden, joka jollakin tavalla jäljittelee painoa tai paineen kokemista. Kun elävän Jumalan läsnäolo täyttää ilmapiirin, niin siihen voi liittyä tuhansia eri vivahteita ja mahdollisuuksia. Ja mä olenkin kertonut teille jo siitä, kun me Boliviassa koimme tätä kavod-yhteyttä. Kun Jumalan läsnäolo laskeutui jonkun paikkakunnan päälle, niin se oli fyysisesti aistittavissa. Ja se ympäröi meidät niin kuin pehmeä pumpulipilvi, jota ei pysty selittämään. Ja minusta, jos mä jotenkin lähimpänä pääsisin sanomaan, niin minusta se oli, kun olisi ollut uimassa Jumalan virrassa. Se vaikuttaa. Ja siinä oli jotakin semmoista. Ja saimme elää kahdessa ulottuvuudessa. Me pystymme puhumaan, ylistämään, saarnaamaan, myös syömään ja ajamaan autoa ja käymään ostoksilla samaan aikaan.
Mutta Jumalan läsnäolo on pilvi viipy ympärillämme viikkokausi yhteenmenoon. Ja sitten kun se vähän meni pienemmäksi, sitten se taas nousi, kun oltiin evankelioimassa. Että näin se on. Niin minä haluaisin lopettaa sanomaan näin, että mikä oli siis syynä Jumalan kirkkauteen? Oliko se vain tunnetta? Sillä ei ole mitään tekemistä ihmisen psyyken kanssa. Opi tämä. Mitään tekemistä ihmisen psyyken kanssa. Sillä me emme pysty tuottamaan emmekä ylläpitämään tämmöisiä tunteita. Ne ei tule täältä mielestä eikä psyykestä, vaan ne tulee Jumalan läsnäolosta. Ja se ei tapahdu tahtomalla. Sitä ei saa tahtomalla. Niin kuin se, joka on kokenut Jumalan kirkkautta, niin mehän haluttaisiin aina kelliä siinä. Tiedättekö, mitä se vaikutti minuun, kun Jumala toi meidät pois Boliviasta ja mulla löydettiin tuberkuloosia ja kaikkea muuta ja en päässyt enää kentällä. Ette voi kuvitella sitä, mitä se oli. Mä olin niin kuin vauva siis, joka oli ollut äidin rinnalla ja sitten äiti oli hänet niin kuin irrottanut. Se oli valtava järkytys mulle. Se on astumista ja pysymistä siis Jumalan läsnäolon pilvessä. No mikä on tämmöisen kavod-kirkkauden kokemisen hyöty? Se on Jumalan valtakunnan tulemista voimassa. Sitähän se on. Ei se ole tarkoitettu meidän hyväksi oloksi, mutta se näyttää sen, että nyt on vahdinvaihto tapahtunut. Ja vihollinen ei hallitse, mutta Herra Jeesus Kristus hallitsee. Siinä yksittäinen ihminen ja seurakunta elää hengessä. Ja Jumala toimii heidän kauttaan jumalallisessa tarkoitusperissään kirkastaa Jumalan rakkautta, pyhyyteen, suuruutta. No niin, mä haluan jatkaa, tai siis en enää jatka. Vaan jätetään jotain seuraavaksikin kerraksi. No niin, mutta mä haluaisin vaan sanoa tässä lopuksi, että onko sulla hengellistä halua Jumalan puoleen? Niin. Jumala haluaa täyttää tämän halun. Niin kauan kuin meillä on halu. Ja pidetään rukouksessa yllä tätä yhtä asiaa. Ja sanotaan, Jeesus, anna minun kokea sinun kirkkautesi. Anna meidän seurakunta kokea sinun kirkkautesi. Anna meidän kokea sinun kirkkautesi. Jeesuksen nimessä. Aamen.